Moikka kaikille, toivottaa SFC Jats kannattaja kanava. Oli pakko tehdä aloittaa tämä videon tekeminen syystä, että raumalaiset hävisi tänään Vaasasportille. Tosi SCN kannattajat toivoo aina raumalaisten tappiota ja nauttii raumalaisten tappiota. Vasta oli mikä laji tahansa, niin se on pääasia, että raumalaiset saa turpii. Yes! Ja sitten ässät voittaa huomenna Tapparat. Haatun Joholamme voitetaan Suomen mestaruus. Ässät voittaa tänä vuonna Suomen mestaruuden. Haatun Joholla. Sanoi, uskoo tosi kannattaa, että alussa loppuun asti. Ei mulla tässä muuta. Morro.